Vanha pariskunta istui kahvipöydässä juoden päiväkahvia. Vaari kysyi mummolta: "Kuinka monen miehen kanssa olet nukkunut?" Mummo vastasi: "Vain sinun kanssasi. Muiden kanssa en nukkunut." Kaksi kaverusta tapasivat. "Meillä on lauantaina ryhmäseksi bileet, tuletko vaimosi kanssa mukaan?" mikä ettei, paljonko sinne tulee väkeä. Kolme, jos vaimosikin tulee. Sanotaan, että avannossa pulahtaessa pippeli muuttuu parisenttiseksi. Kävin kokeilemassa. Se ei kasvanut yhtään. Nainen voi olla kärttyisä neljästä eri syystä. Ei minkään vuoksi. Kaiken vuoksi. Siksi. No miksipä ei?